Moro! Nyt on Juju Charles jakso numero 2 sarjasta ja viimeksi jäätiin siihen tosiaan, että saatiin uusi ase ja nyt ollaan lähdössä tupaa munaa etsimään ja puttaamaan. Ja enkö? Let's go! Joo. Okay, No tuohon jaksoon meidän nyt tulee oikeastaan kestää, että se nyt täällä vaan mennä. Niin sinne seuraavaksi. Tämä on kyllä aika shittipaikka viimeksi, kun mä menin tänne muun sarjassa. Ei tullut YouTubessa, ei tarvitse lähteä katsomaan. Kun mä pääsin yksi ilman YouTubeen, niin tätä Juju Charles, kun mä 2 kertaa yritin maailmissa Juju Charles, just tuli silloin, kun mä menin tänne. Koska tänne ei saa juna. Vähän shitistä, mutta autoseivi. Huono homma. Tai hyvä kohta huomioon. Sieltä on nimet. Level. Mistä mä pääsen tulla sisään? Se oli. Ihmeellinen blond. Se jätettiin. No, eiks me nyt olla tässä jossain vaiheessa? Mä otan kohta. Katsotuks mitään? Siis mun pitää niinku... Siellä on... Siis katsottu nyt katsotaan. Siis täältä? Joo. Mitä mun pitäis näyttää? Sun pitää saada siihen... Mistä ne piti hakea? Minusta on varmaan täällä. Täältä jos tällainen. Sieltä toi siihen. Katsokin se... laiturit. Siinä oli scrappi. Pyhä häväistyksen. Ja mä käyn vielä hakkelemassa vähän vielä. Ei oo mitään. Mutta joku scrappi. Scrappinekka, niin se on oikeastaan tärkeä homma tässä pelissä, koska tää on aika lailla mahdoton läpäistä ilman scrappinekalla. Varmaan mahdoton. Scrappi. Äijä saa ne oikeassa järjestyksessä sekatkaan. Ne pitää oikeassa järjestyksessä. Ei mut, sä pistit eka tuonne oikealle kaikista. Sitten sä pistit sen ja sit sen ja sen. Äijä saa ne vahingon oikealle. On nyt sun päällä aina mennä scrappiin. Laitin tilalle. Okei. Ei vaan. Joo. Niin sit lähetään. Lähetään aika pitkälle. No ei tässä matkalla on nyt kovin paljon muuttakaan. Hyvät. 1, 5. Musta tuntuu, että pian kuuluu Juju siellä. Enpä usko, että se on. Autoseivi tuli. Se tulee joka 3. Joka 3 minuuttia silloin, jos on Juju Charles tullut. Koska aina kun tulee autoseivi, niin se meinaa, että sä osaatat kuolla pian. Tai sit se ottaa joka 3 minuuttia, jos tulee joku. Se oli jotain joku 3 minuuttia. Se on joko 3 minuuttia tai jos sä oot lähellä kuolemaan. Ja jos se Juju tulee tuommoista tilanteessa, niin sä oot lähellä kuolemaan. Tosiaan tää ases viime jaksossa. Jos mä haluan katsoa tästä. Joo, mä oikein. Se olisi niinku paras ehkä niinku vaihella vaan näitten 2 välillä. Niin. Toi on sit tommonen homma, toi ei tee damakea melkein yhtään toi tuleheiti. Mut se niinku hidastaa sitä niin paljon, että se ei pääse sun lippuun. Ja sulla on scrappia helvetisti. Eli kannattaa käyttää niitä. Mitä? Helvet? Mitä? Mitä? Mitä käytetään tähän? Scrap. Oli kyllä jo scrap-metallia joulun. Ihan vähän.
55 KT. Onko maailman ennätys? Nyt sanois kyllä. En mä sanois. Vaunuus. Ehkä täydellisesti. En sano. Ei ole täydellistä. Ei ole täydellistä. Katsotaan onko täydellisesti. Ei ole. Mitä sanoit? Sinä laittaa mango vessassa. Niin sinä kyllä laittaa. Sinä laittaa, mä sanon. Oliko chuchua? Oli. Ota hemmetti laasi. Missä muu chuchu? Sitten pidi juuri. Nyt ainakin oli. Mä näin valoa. Oli vaan tuolla. Mulla mennäänkö tutkia secretteja? Kans kun tässä pelissä on nyt. Ja sieltä saa myös yhden värin tästä secretistä. Ja scrappia. Kyllä. Niin mennäänkö tutkis? Mä oon aikuinen, että se on. Mennäänkö tutkiin sitten? Me ollaan just sen lähellä. Mä mappi nopea. Joo. Tai just täällä. Näet sä tuolla aikuinen tuolla vasemmalla? Ja sieltä saa värin, siellä on hauta. Mehän piti hauta. Ja se on ihan hemmelin. Kyllä mä tiedän. Sieltä saa just värin. Ota tuolla ehkä oli. Mä en tiedä liikkuuks. Onks tää nyt sulla munapaikka? Oh. Siellä on scrappi. Niistä ei aina tarvitse. Toi oli. Toi saattoi just olla. Musta tuntuu, että se oli. Joo, musta tuntuu, että se oli. Mustakin tuntuu vähän samanlainen. Mä taisin Täällä nähdä meni sen. on ollut. Nyt se on perässä. Siellä. Siellä sitten. Mitä mä missasin? Mitä mä voin missata noin pahasti? Joo, käytä sitä. Ota tuleesta. Se lähtee vettä. Se lähtee vetämään melkein aina, jos se karttele tulee heti. Se on ihan hyvä, että mä käyn tästä. Nyt pitää. Ostais nimmari tossa meidän. Katsota putki tässä meidän edessä. Hemmettiin joku nimmari. Arkki tehin nimmari. Se kukaan teki tän. Niin joo. Tai suunnitteli nuo arkkitehdit. Teki nuo. Tai molempia se on kanssa. Snippi. Taas. Mitä tuo sä teet? Fiksuja juttuja. Miksi sä lähdit eteenpäin tämmöistä? Mitään takia. Can I play with madness? Komersaa ihan. Juu, eli se on nyt ton sillan toisella puolella. Mulla on 99%. Oi, aivan liikaa. Tässä on vekannossa. Käydään nopea. Mitä? Kiitte! Ai. Missä tulos Ai. on? Joo. Nam. No toi oli hyvä. Ei juoda. Mutta eikö se ole tässä treinin luona? Voidaan siis ponnata meidän treenille. Huono homma, jos on. Mut miten se joku pääsi noin nopea siitä En. yli? Sitä mä kannatan. Normaalisti se kestää 5 miljoonaa 336 vuotta, koska se ei ikinä mene sitä nurailoa pitkin. Eikö se edes joskus edes tule? Mene nyt tänne, koska jos ei enää oo siellä. Toi missioni tossa, niin sieltä saadaan ne pommit. Täällä joo. Tarvitsee. Katsotaan onko täällä. Joo. Scrappi on lopussa. Tuolta varmaan se askireaktori, mitä oli. Uskoisin. Joo, pomppaa jo, koska se valuu sen perään. Mä en tiedä. Nyt.
menee, joo. Oi jumala. Mä katsotaan edes vähän. Sua. Oliks tää yksi niistä munapaikoista? No, nyt on kuule munasta. Mikä näistä toinen? Toka. Sininen muna pitäisi olla taas vähän vaikeampi. Täällä saattaa jopa kuolla. Täällä on jo ulkona sitten valvonta. Huomasin, koska tuolla on taas skipiditoris. Skipidi on muuten ihan huono merkki. Miten sekin kuoli niin nopea? Skipidi on. Tässä olikin yksi surkein. Se Suomen suosituin meemi meni 2 päivää. Se oli Suomen suosituin meemi, se oli koko ajan shortteissa ja musiikki. Sitten sä huomenna katsot shortteja, niin ei mitään. Ei edes yhtä. Kun vaan kannattais mennä. Mä en tiedä yhtään. Joku Vasemmalle, koska tuolla on nostosilta. Kato. tuo viheltelee tuo. Jos sä nyt vasemmalle tuolla on nostosilta, niin sun pitäisi täältä pitkin tulla takas. Joku vihelteli äsken tää. Joo, kyllä se on haulikon kanssa siinä. Olis se tsuutsuutti siellä? Se voi olla ulkona, mutta ei se sun treeniä pitäisi satuttaa. Pian kauan treeniä, että tuolla kesällä kunnossa. Menee jo. Tismasta muun on hirilästi faktaa. Mä ootan se kävelee taas ohi. Se kyllä näkee sitä. Miten niin? Kyllä mä uskon, että käveleekö se ikinä. Mitäs toi vihellys täällä? Kysymystä voimme. Musta sillä sydämellä tulee missä päästä minä lasista. Eikö siinä on oikein? Ei vielä pikku. Se menee nopea, jos sun mitään nopea. Juokse! Ai tinkki. Hyvä on puhut. Koska se siltä on laskenut. Ai. Reikä ehkä se tiedät sä kuuli kyllä juokse. Juokse, miten se juokse? Tispas näitä pommiin liikasti faktaa. Se on sen perä. Ja sit siellä ulkona se saattaa olla ottelemassa siellä. Eihän tässä mitään. Moro! Sitten tuli huomatta suuren. Joo, ei tässä mitään. Siinä oli skrappi, pyhä häväistä. Maalla. Se on niin pers. Seestä. Sulla on mäppinen tallennus. Paljon seuraava se paikka menee, se on skrappi. No mä varmaan Se on näihin. dynamiikka, se on pakko jossain tapasta. Ja sitten mun Ei kun oota! Pysäytä! Miksi on tätä? Mennäänkö me tutki se Secretistä? No ei mennä. Sano riippuu, että mikä väri sieltä tulee. Sininen. En oo tunne. Okei. Ja pinkki. Tuli jo pinkki siellä.